Teemu! Vittu, missä mun kännykkä? Teemu, hei, Varttoinen vaari, ota video. Aloitetaan tästä. Niin sanottu, kun on ollut jääkiekko ja jalkapallopalkintoja jakoja, niin vuoden tulokaspalkinto. Tämmönen kaljapullon avaaja. Niin mä nyt kun oltiin tuossa Leppälän Mika ja Alatalon Mikko ja Pernuskoon, niin kerännyt sitten iltana näitä pohtia. Ja kerättiin vähän sitä matskua kamaa, mikä tästä vuoden aikana on tullut. Ja päätettiin tää antaa vuoden tulokaspalkinto. Mikko Viitanen. Haastattelusta tulee sitten tätä tilaisuutta. Hiljaa! Sitten tämmönen vuoden niin sanottu maalitykki. Maalitykki. Oi vittu! Palkinto se on tullut niinku semmoselle työntekijälle, pelaajalle, joka on aina aalinut. On sä nyt hiljaa. Oikeesti. Kello on vasta lastuminen. Se on ollut täällä vuosien varrella monesti. Siitä on nyt kuitenkin tullut semmonen niin sanottu tissiposki. Osa varmaan tietää jo palkinnon saajan. Tietää palkinnon saajan. Tämmönen kivi on sillä tehty. Kyllä symbolinen. Silloin kun aloitettiin tätä hommaa vuonna 2004 vai oliko se 3, kun aloitettiin ensimmäisiä kertoja, niin Tero oli mukana näissä jutuissa. Ja sillä mä tämän palkinnon pääsin vuoden maalitykki. Sitten täällä on tämmönen... Gaala jatkuu. Ettei toi maalitykki ole se ainut, että kaikki yksin yrittää ja koittaa tehdä maalia. Täällä on tämmönen vuoden Aika hieno. Vuoden syöttäjäpalkinto. Teemu. Tästä oli polemiikkia. Päätettiin ja kaalasta. Päätettiin kavereiden kanssa, kun emme päässeet yhteisymmärrykseen, niin ota se puhelu. Odotetaan. Täällä jaetaan vuoden viimeisen neljänneksen palkintoja tällä hetkellä. Mökkiseuran. Vuoden maalitykki ja vuoden tulokas palkinnon, mutta Vuoden syöttäjä siis. tässä vaiheessa voi nukkua. Taskupelijärvi. Ei oo kuka siellä on? Jyri kesken. Vuoden syöttäjäpalkinto on niin arvotaan nyt. Onnekkalut on. Jätetään tää vuoden syöttäjäpalkinto, otetaan täältä. Ei kun on mennyt kaikki. Vuoden kehittyjä. Vuoden kehittyjäpalkinto. Tää nimenomainen henkilö, niin se oli ennen vähän semmonen niin sanottu vaisukko. Ettei kauheasti osallistunut näihin tilaisuuksiin. Mutta tää vuosi se on nostanut niinku päätänsä nyt ja ruvennut tekemään sitä työtä, mikä on joukkueelle tärkeää. On ruvennut järjestämään näitä tilaisuuksia ja muutenkin oikein niinku läsnä näitä tilaisuuksia. Kyllä, siis tää palkinto menee. Henkilöltä löytyy muun muassa saliporukan jäsenyys ja on muutenkin... Jakke! Jarkko! Että kaikki ei tosiaan saa palkintoa.
Jos ei tänä vuonna, niin ensi vuonna. Mutta seuraava palkinto. Teemu, saaks sä palkintoa? Ei. Seuraava palkinto. Teemu, saaks sä Vuoden palkintoa? syömyyrä. Koko vuoden. Se on puhunut, että mennään mökille ja... Se on tehnyt sitä työtä, mikä on niinku tärkeää ollut joukkueelle. Se on puhunut tätä mökkiä ja se on tuonut jumalauta soitinta ja ruokaa ja polttopuita. Välillä on satanut ja mut silti se tulee uskollisesti tonne. Ja välillä pumpinu hakee juotamaan. Siitä tää henkilö on vähän surkea tapaus, että täällä tosiaan ei oo ikää. Mutta palkinto on hieno. Teemu! Mulla on se Teemu, Onneksi olkoon! Hei, Teemu hei. Jaa, Jumalailla. Saisiko? Hei, puheenvuoro! Hei, saisit puheenvuoro! Saatko haluaa? Mä liikutun tästä palkinnosta. Se on Jarkko Kynä. Tää on myös palkinto eikä vaan kynä. No niin, otetaan Jakelle pienet. Kyllä. veli. Porukalla. Jarkko, mitä sä äsken teit? Jos te keksitte jonkun semmosen. Kuka saa hienon pää? Ei, tää on niinku... Mitä olet sen löytänyt? Kenen se on? Vuoden pelaaja. Vuoden pelaaja palkinto. Se on toi Mika Lekka. Vuoden player. Se on niinku semmonen ihminen. Se ei oo välttämättä aina kauhean innokas. Otetaanko tähän mukaan jääkiekko? Ei ota jääkiekko. Ei sotketa kentoa. Vittu! No! Siis tämmönen ihminen, että se ei ehkä ensimmäisestä semmosesta niinku kehotuksesta suosta tää homma. Kuitenkin se pystyy uhraamaan mökin. Se pystyy välillä jopa uhraamaan tyttöystävänsä näin hommia. Ei niille puhuttu vielä mitään. Saatana! Ja siis semmonen ihminen, kuka on uhrannut puoli elämäänsä tämän puolesta, että me ollaan tässä! Me pystytään tässä! Me pystytään! Mika Lekka! Voisiko meille kaikille Mika Lekka? No, toi Karjana. Mika. Poputtelit tuohon pöytään, niin. Leppälä. Kaapista Jaakko. Täällä on Pyydän hiljaisuutta vielä. Suurin osa teistä ihmisistä on varmasti käynyt Urjalan palloseuran päätöstilaisuudessa. Ja te tiedätte, että siellä on sellaisia töppäripalkintoja, niitä saattaa olla useita. Tässä meidän tapauksessa näitä palkintoja on 3. Ja siis ensimmäinen menee sellaiselle ihmiselle. Se ei ole välttämättä kaikista mukavin henkilö näistä. Se on täällä tapellut ja lyönyt vähän kaveria naamaa ja tullut pari naapurille persettä ja on lyönyt niinkun itseäänkin naamaa, vaikka se ei siitä näytä. Mutta se on totta. Ei mitään. Mutta silti se on... Kuka nää palkinnot Jakolle? Se on semmoinen tunnelman kohottaja ja tuo oman säväyksen sillä jutuillaansa ja muutenkin. Pirhonen Jussi. Hyvä Jussi, onneksi olkoon. Täne, haastattelu. Tää menee kukkapysti vuoden naispelaaja. Kuka se saa? Ehdokkaita vaihtoehtoja paitsi minä. Ehdokkaita oli useita ja se oli vaikea päätös. Vittu mikä Aina ollut täällä mukana täydellä sydämellä. Ja siis vaikka täällä porukka on vähän huono kuntoista, aina ei jaksa pelata. Se on ymmärrettävää.
Ei aina voi olla se paras päivä, jolloin peli luistaa ja tällä. Mutta tää pelaaja menee kuitenkin sille, joka on tsempannut ja kannustanut porukkaa pelaa. Vittu mikä. Anna Viitasaari. Voittaa palkinto! Se on ainoa nainen, joka on kestämättä kaikkia jätkiä. Mutta toi palkinto oli kyllä aivan selvä tekosyypä, että halaan Anna. No, ei lähde. Se jakaa vielä toisen. Ihan varmasti tulee toinen palkinto. Seuraava. Kelle toi joulupukki menee? Se on negri joulupukki. Ei se ole pari palkintoa, numero 3. Olisiko sä lopettaa? Seuraava Jumala. tarvii tunnustusta kauden aikana tehdystä työstä. Henkilö on alaikäinen. Ei ole tää hiljaa. Ei nyt, ovi kiinni. Se on semmonen pelaaja, kuka ei ole sammunut. Vaikka on ollut tiukkaa, niin se ei ole luovuttanut. Se on aina jaksanut, vaikka täällä on vuoden tulopaskin. Vuoden tulopaskin on sammunut ja vuoden pelaaja on sammunut. Mikä ei anna ei palkintoa. Hiljaa! Ei tule enää. Se asuu Rodeolla vastapäätä. Kato, tää kyseinen hienohelma. No, ei paljon enempää. Mutta sitten Hyvä Venso. Hiljaa. Viimeinen palkinto. Se on negeri. joulupukki. Ei tää on negeri. Negeri joulupukki. Kuka sen saa? Viimeinen. Onnekas. Vuoden miespelaaja. Ai. Teemu, sun äkkiä loppuu aika täältä. Kamerasta. Vuoden, no ei mä tiedä, sovitaan nyt, että tää on vaikka. Koskyle Rekko. Pari palkinto. Koskyle Rekko. Tällä miehellä on Volvoja, jos jonkin näköistä on. On vähän tummempaa. Volvo. 20. Se on ihan hyvän näköinen pikkusisko. Oot sanonut tietää. Tää on mun mielestä tsempannut tätä porukkaa. Myöskin peittoon on jäänyt määrillä. Ei kun tää pelaaja itse. Hui vittu. Täällä on välillä pantu pelaajaa halvalla, mutta... Erittäin halvalla. Mutta silti Niko on pitänyt sen iloisen mieleen ja... Se peli-ilo, mikä sillä on. Hui hyvä. Hei. Otetaan Niko Santonen. Anna vähän nyrkkiä! Anna vähän nyrkkiä! Mulla on idea, mutta... Otetaan päälidea. Kuka on kuori? Onks tää Jalkarin hetki? Ei sulla ole enää siellä mitään pakkoa. Tää kausi on ollut tapahtuma rikossa. Mä toivon, että tää joukko, mikä täällä on ollut, niin pysyy kaudelle 2009 asti. Sillä meillä on nousumahdollisuus nousta kakkosdivisioonaan. Ei jumala. Neloseen oikeesti. Neloseen pitäisi olla. Sä sait sen kylän jo. Oli muuten jo tässä porukasta on potentiaalia ja... Eikö se ole tuolla? Viisanen juosi. Mun mielestä ei tätä aina tarvitse ottaa kauhean vakavasti. Ei. Täällä ollaan kaveri mielellä ja tehdään iloisilla naamoilla hommaa ja vaikka jos ollaan naamaa lyöty, niin ei sen niin väliä, mutta... Unohdetaan se jo. Teemu, loistava puhe! Hyvä puhe, Teemu! Teemu, loistava puhe! Hei, Teemu! Sun pitää uskoa sitä. Vittu, asuu Ei se. tää on palki, tää oli vaan... Teemu, jatkuu se vielä. Kai tunnelma vaan. Oli antakaa Teemulle pienen tappooni. Ei. Joo. Jussi Pirhonen. Hei, hiljaa!
Tässä Vähän huono homma Jussi tää valojen sammutus, kun ei näy kamerassa. mä en olisi muuten lähtenyt jakamaan näitä palkintoja, mutta tässä oli niin hieno omenakori, että pakko ryhtyä tää homma. Kaikissa hienoissa ohjelmissa on oma juontaja. Utsibumissa Marko Bjurström, Napafilmissa Reijo Salmelainen. Marko Björström on homo! Niin on. Mutta eihän tästäkään illasta mitään olisi tullut, jos ei meillä olisi ollut tuloset demo. Vielä palkintopuheenvuoro. Tätä palkintoa ei olisi tullut ilman teitä. Mä sanon sen vielä, että jos kaikille ei löytynyt sitä tunnustusta tänä vuonna, niin jatkakaa sitkeästi tätä toimintaa. Ensi vuonna on uudestaan. Mäkin on tehnyt kaikkeni tämän lampun takia. Ensi vuonna uudet pujet. Ja täältä löytyy, ensi vuonna on jaossa, sponsorit on tuonut vuoden tukkajumala palkinto. Joo, vielä tuon. Suunnittelu lapsella. Pitäisikö lähteä? Kauden ei voita silloin, kun sinä käy parturi. Ei oo, se on. Tulonen. Tää hävisi. Eikö se ole lähteä mukaan? Voi hävisi pelijoona. Mutta nämä juhlatilaisuudet on tässä. Ja toivottavasti tää juhlatilaisuus jatkuu pitkälle yöhön. Musiikki päälle vaan, että jee. Ja otetaan sitä. Vähän kuohuviiniä palkintojen jälkeen. Täällä liittyy urtsiin jopa. Otetaan tästä tämmönen biisi meille kaikille. Löydän sen. Tulee hyvä kappale. Mikä levy sä haet? Tästä on vähän laseja tiellä. Joku tulee pihaan. Missä se meikäläisen levy on?